No niin, morjesta taas. Nyt on sunnuntai ja pasha on, tai ainakin pitäisi olla valmista. Jännityksellä avaamme käärön. Ainakin huomataan, että se on kovettunut kyllä ihan mukavasti. Nyt koitetaan kipata se tuohon lautaselle ja katsotaan sitten miltä se näyttää. Ja totta kai, että miltä se maistuu. Hup! Vielä harso pois päältä. Siitä. Tadaa. Oho. Pieni kauneusvirhe, mutta ei haittaa. Siinä onkin sopivasti maistipala. Kyllä. Oikein makosa ja täytyy tunnustaa, että on varmaan 10 vuotta se enemmänkin aikaa, kun viimeksi on pashaa maistanut. Ja täytyy sanoa, että sikäli kun muistan, minkä makusta sen piti olla, niin se pitäisi olla, niin kyllä tämä on erittäin lähellä. Ehkä pikkusen meni arviot pieleen niissä mehun suhteessa, että ehkä sitruunaista makua olisi vähän enemmän kaivannut tähän, mutta kyllä minä 4/5 tälle annan ehdottomasti, että oikein makea ja rasvanen kyllä on, sen tuntee, mutta tietenkin kermaa muuta sinne laitettu, mutta todellakin niin oikein loistavan makuinen. Jossain muotissa hän olisi tullut tietenkin nätimpi, kun siellä olisi jotain kuvia tasannut ja muuta, mutta tässä on tämmöinen harsokuvio, mutta eipä mitään. Makuhan se on, mikä ratkaisee. Joo, tässä nyt oli tämä pashan lopputulos ja nyt alkaa sitten sunnuntai varsinaisen lämpimän ruoan kokkailu. Se alkaa nyt. Tortilloja tai burritoja tai mitä nyt nämä onkaan. Minä en ihan tarkkaan saisi selville, mikä käytännön hirmuinen ero näillä on näillä kyseisillä jutuilla, mutta meillä nyt puhutaan tortilloista, kun tortilla lättien päälle tai sisälle näitä täytteitä kääritään. Ja toivottavasti tämän tirinän läpi kuuluu minun puhettakin. Tämä kamera nyt ottaa välillä huomattavasti tehokkaammin tämän paistinpannulta kuuluvan tirinän kuin meikäläisen puheen, vaikka aika kovalla äänellä tässä koitan tolkatakin. Tosiaan siinä on naudan jauhelihaa ja joskushan käyttää suikalle lihaa ja kanaa ja voihan tähän vaikka mitä käyttää, tietenkin vaikka kasvispersionkin tehdä, ei siinä mitään, mutta meillä on tullut perinteeksi tämä naudan jauheliha ja joskus on tullut tehtyä itsekin ihan tuo maustaminen, mutta tämmönen nyt tarttui tuolta kaupasta mukaan, niin tää on näppärä tänne sekaisin laittaa, tosin en minä ihan tyydy tuohon maastepussiin, kyllä minä sitä vähän tuunaan ja en niinkään tulisuutta nyt hae sinne, vaan jeeraa minä ainakin laitan sinne ja tässä karvan verran suolaa. Nyt sitä voisi lähteä.
lähteä tämä tänne. Ihan ei ole tasan kypsää vielä tuo jauheliha, mutta ei haittaa, se kyllä siinä kokonaisuudessaan kypsyy. Sitten tuota pikkutelikka vettä. Noin, sekoitellaan. Ja tässä vaiheessa vielä, kun minä muistan, niin sitä juustokuminaa, eli jeerää. No. Tää on minusta oikein hyvä mautta. Tähän minä tykkään. Jos tää taas kerran tuli sitä. Tulleehan sitä. Noin. Se olisi varmaan aika hyvä. Sitpä ei muuta kuin annetaan sen muhia ja kohta ruvetaan sitten täyttämään tortilla lättyjä. No niin, jauheliha on kypsynyt ja laitan sen tuohon lautaselle. Tämä on helppo ottaa. Ja nyt alkaa tämä itse täyttövaihe. Se aloitetaan valkosipulimurskalla. Tää on nyt sitten, ei ole enää sitä kuivattua lastua, kun sniff. Sitä ei ole enää. Noin, pannaan se. Sitä reilusti. Tänne pohjalle. Valkosipulia pitää olla. Se on kyllä niin kuin, jos nyt ei ihan ykkösmauste, niin ei kaukaa hae, mitä maa päällään kantaa minun mielestä. Noin, siinä on valkosipuli. Sitten pannaan tuota lihaa. Minulle on monesti sanottu, että onko se pakko täyttää niin turvoksi se lätty, mutta siinä pitää olla sitä syötävää kunnolla. Sitten tämä Rainbowin chunky salsaa. Noin. Toisellekin jalalle. Sitten tomaattia. Noin. Sitten pannaan tämmöstä tapaskon tapasta hot saucea. Tää on hyvin samanmakuista kuin tapasko, hyvin pitkälle. Ihan pieni vivahde ero siinä on, mutta kuitenkin. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, emäällä ja juustoraastetta. Noin. Sitten voi olla, että emme yritäkään kovin kummemmin tätä yhteen kääriä muuta kuin näin, kun ei sitä oikein muuten saa, kun se on niin älyttömän täynnä sitä täytettä, mutta näin, tästä se syönti sitten lähtee. Nam. Tämmönen on meikäläisen tapa tehdä tortilla, vai onko tuo nyt burrito vai mikä nyt sitten ikinä onkaan, mutta hyvää syötävä kumminkin. Joo, tällä hyvällä jatketaan pääsiäisen viettoa ja jälkiruoksi nostaa pashaa sitten. Tää nyt on vähän ristiriidassa tietenkin nää ruokalajit, kun tästä nyt on pääsiäinen kaukana tästä ruoka-annoksesta, mutta ei se nyt niin väliä ole. Mut, joo, jatketaan syömistä tässä ja
tää aletaan syömään ja katsellaan uusia kuvioita taas sitten tulevalla viikolla. Se on moro!